No terve, nätti päivä. Siinä vaan mansikkamoa odotteloo mansikan taimia ja istuttajia. Semmonen juttu nyt, että mansikan taimet saapuivat tänään. Eli mahdollisesti huomenna käydään istuttelemaan. Minullahan ne on vielä nuo kastelut virittämättä, kun on olevinna ollut kaikenlaista muuta askaretta. Mutta ei se mitään, viritellään nyt. Tänä aamuna pumppu viriteltiin tai putket jo järveen ja näin, niin tänään yritän saada tänne sitten vedet tulemaan ja on sitten kostotta penkissä, niin päästään istuttamaan. Mutta nyt olisi esittelyssä taas yksi kone, mitä Lasselta löytyy. Tämmönen viritys. Kyntöaura yksisiipinen, tai miksi tätä nyt voi sanoa. Tämän rakentelin joskus aikoinaan silloin kun mansikanviljelyä aloiteltiin, kun muutamana vuonna kaiveltiin lapiolla noita uria ja upotettiin putkia tuonne maahan, niin ajattelin, että tämmönen homma, kun löytyi tämmönen vanha kyntöaura meiltä, niin helpottaa aika paljon. Vaikka tätä nyt ei oo kun semmonen ehkä ollut yleensä kuin ehkä maksimissaan 100 metriä vuoteen tuota uran kaivamista, mutta tällä se hoituu niin näppärästi, että aikaa säästyy sitten muuhun. Elikkä ideahan on nyt tosiaan sellainen, jotta pitäisi saada tuo jakoputki niin sanotusti, josta vesi tulloo, niin tähän kaivettuun, tähän penkkien piähän. Ja sitten täällä on nämä tihkuletkut näissä penkeissä, mitkä vedettiin silloin tuohon muovi alle, kun penkkejä vedettiin, niin ne sitten yhdistetään tähän jakoputkeen. Periaatteessa tuo jakoputki voisi olla tuossa pinnassakin, mutta se kyllä kestää traktorilla yliajaa, mutta kyllä se helpottaa ruohon ajamista ja näin, jos se nyt siellä muutama vuosi sitten kuitenkin on. Ja tää on aika pieni ja simppeli homma sinällään tuohon uraa nykäästä. Kokeillaan miten kone pelittää. Olisiko se nyt sillä tavalla säätelöissä, että lähtee maahan uppoamaan. Laitaahan tuo puolta ihan hyvin. Aavistuksen vaikka kohottaa. Ei tarvi monenkymmenen senttiin mennä. Pikkusen kohotetta. Ensimmäinen mansikkapenkki. En mennäkö liian läheltä, kun se tuo muovi on upotettu tuonne maahan kuitenkin. Saattaa rupiaako muovi lähtemään mukaan. Ei taida lähteä. Siellä joku kivi sattuu justiinsa. Sattui muuten just aika hyvä kivi vissiin tuohon käytävän kohdaan. Pitää kokeilla lapiolla, jos vähän saa pupotettu.
loppusuora. Siinä pikkusen jääpi sitten lapiotöitä muutaman metrin matkalle, kun tuo putki tulloo esiin. Kiviäkin meinaa löytyy kivettömistä pelloista, se on ihme. Miten se tukkeutuu? Ei uppu. Vähän isompi hiekanjyvä vissiin. Noniin, nyt se on vakoon vetästy. Eli homman nimi on semmonen. Täällä tosiaan raunion vieressä kulkoo runkoputki, tuo, joka männöö sitten ihan tonne järvelle asti. Tästä on noin, olikohan 650 metriä matkaa, parikymmentä metriä taitaa tulla nousuukin. Tässä on sitten haara ja tästä lähtöpi tänne lohkolle vesi. Tässä on sitten hanaa, eli se on näköjään onkin auki sopivasti. Ja tää on tosiaankin niin nämä hanat on sitten, näitä on aina ollut mansikkalohkoille näitä lähtöjä. Tuossa on esimerkiksi sitten tuolla peremmällä omat lohkonsa, niille on omat hanat. Tuossa aurausviehkan kohdalla on kans hana. Se oli sitten, kun tässä oli mansikkaa, niin siitä sai sille kastelut säädettyä päälle. Ja tää putki lähtee nyt sitten tänne ja se on se, mille tämä ura kaivettiin tähän. Elikkä tämä. Siinä on nyt sitten semmonen ihan nätti ura. Ei onneksi sattunut ihan hirveän monta kiveäkään tohon putken kohdalle, että saapi ihan nätisti sen nyt sinne peitettyä sitten. Siitä voidaan samalla pistää herukallekin nyt vettä menemään, kun vejettiin noille herukoille nuo tihkukastelut. Siellä on kasvua herukan pistokkaissakin. Siihen pistettiin vähän kiviä, kun silloin vähän tiukka tuo mua, niin se jäi vähän keskeltä. Onnelleen tuo muovi jäi ilmaan, niin ei sitten hukun nuo tikut tuonne. Jees, mutta tää on nyt siis näin, että tämä putki siirretään tänne urraan ja sitten käydään liittämään näitä tihkuletkuja siihen. Tuo on semmoisen sopivan etäisyyden päässä ja sopivan syvällä silleen, ei tarvii yhtään tuo syvemmällä olla. Kunhan se peittyy maan alle. Näin. Tämmönen projekti tämä. Nyt tosiaan sit alkaa mansikan istutukset. Mä en oo edes vielä riviväli nurmea tähän kylvänyt. Mie silloin meinasin, että me kylvä heti. Mut sitten vähän perehdyin asiaan ja se on niinku vähän niin ja näin, että miten se nyt olisi ollut järkevää. Jos sen olisi kylvänyt, se olisi just vähän lähtenyt itämään ja sit kun se on siinä itämisvaiheessa, sit kun me mennään tallomaan nyt istutusvaiheessa sitä, niin se ei välttämättä olisi mikään niinku paras juttu. Elikkä tulin siihen päätelmään, että olisi ehkä optimaalisin kylvää se nyt just ennen istutusta, jolloin me vähän niinku tampattais sitä ja jyrättäis siinä samalla. Tai sitten istutuksen jälkeen. Jos me jonkun semmosen pienen haraan rakentasin, vaikka kottikärryn väliin, metallipiikit, millä sais vähän ruopastuun tuota väliin, niin siitä tulisi semmonen pieni multaus tehtyä. Kyllähän se lähtee tuo heinäsiemen, jos se kosteutta saa, mutta se tietysti aina vähän auttaisi sitä itämistä, jos sitä pikkusen saisi mullattua. Niin näin. Tämä projekti on nyt tosiaan tässä vaiheessa. Sitten vaan kasteluta päälle ja mansikan istutukseen. Kiitoksia videon katselusta taas. Pistäkää peukkua, jos tykkäsitte. Ja laittakaa kanavaa seurantaan, jos haluatte näitä projekteja seurailla. Pahoittelut, että on vähän ollut hiljaisempaa tämä tupettaminen taas nyt tässä viimeisen viikon aikana, mutta laitellaan käyntiin. On ollut kaikenlaista hässäkkää, niin ei ole olevinnaan kerennyt kuvaamaan. Ja aina välillä sitten, kun vähän väsähtää, niin kokeillaan tuota motivaatioakin. Mutta jatkamme harjoituksia. Täällä ollaan. Palataan taas. Ei kun morjes.